Miksi selkeä omistajatahto on niin keskeistä? Tervetuloa tähän osioon. Kun kuuntelet puhettani, tee mielellään muistinpano, jos löydät aiheen, johon haluat palata. Voimme keskustella siitä myöhemmin. Omistajatahdon tulisi olla selkeä jokaisessa yrityksessä. Listatuissa yrityksissä omistajatahto on yleensä selvitetty paremmin, mutta liian usein muissa yrityksissä näin ei valitettavasti ole. Jos yrityksessä on vain yksi omistaja, niin silloin omistajatahto on tietenkin helpompi määrittää. Silloinkin se on määritettävä. Monissa yrityksissä on kuitenkin useampi omistaja, jolloin omistajatahto pitää käydä läpi koko omistajaporukan kanssa. Kun yritys on perustettu, on omistajatahto ollut varsin selvä. Useimmiten sitä ei ole kirjoitettu, mutta se on ollut kuitenkin omistajan omassa päässä ja sitä kautta myös arjen puheessa ja tekemisessä. Päivitystä tarvitaan erityisesti muutamissa kohdissa. Liiketoimintaympäristö elää jatkuvasti ja yleensä liiketoimintaympäristö on muuttunut huomaamattakin sen jälkeen, kun yritys on perustettu. Ja yrityskasvun myötä lähtenyt uusiin bisneksiin. Omistuspohja on voinut myös laajentua tai muuttua. Omistajia on voinut tulla lisää tai osa on myynyt osuutensa. Uuden omistajapohjan myötä omistajatahto on hyvin todennäköisesti muuttunut. Jos omistajatahtoa ei päivitetä, voi pinnan alle jäädä kytemään jännitteitä, jotka voivat nousta esiin yllättäen jossakin konfliktitilanteessa. Päivitystä täytyy siis tehdä. Ajantasainen omistajatahto ei tosiaankaan ole itsestäänselvyys. Mikä sitten on hyvä omistajatahdon kirjaamisen sisältö? Lähtökohtana on yrityksen tarkoitus. Suuri tehtävä asiakkaille. Mikä on se syy, miksi olemme markkinoilla asiakkaiden silmin? Missä suuressa tehtävässä autamme heitä? Hyvä kiteytys tälle tehtävälle on hyvin merkityksellinen myös omalle henkilökunnalle. Se on se syy, miksi teemme joka päivä työtä auttamalla asiakkaita. Yrityksen tarkoitus kannattaa kiteyttää lyhyen muotoon. Se on myös lähtökohta yrityksen erilaistamiselle kilpailussa. Heti sen jälkeen tulee yrityksen arvopohja. Mikä on omistajille perustavaa laatua oleva tärkeä asia? Esimerkiksi vastuullisuus tai luontoarvot tai jokin henkilöstöön liittyvä asia. Arvopohja kannattaa myös kiteyttää muutaman avainajatukseen. Arvopohjaa seurataan aina ja arvopohjan vastaista toimintaa ei koskaan tehdä. Seuraava tärkeä asia on omistuksen reunaehdot. Voidaanko omistusta siirtää tai kasvattaa ja millä ehdoin? Omistuksen reunaehdot voivat olla vaikea asia nostaa pöydälle, mutta kun ne on yhdessä selvitetään ja määritetään, syntyy hyvin tunnelmaa raikastava ilmapiiri. Peli on omistajille selvää. Pelisäännöt täytyy myös löytyä kirjattuna osakassopimuksista. Kasvutahto on keskeinen asia. Kuinka nopeaan kasvua tavoittelemme? Haetaanko kasvua orgaanisesti vai yrityskauppaan? Entä mikä on kannattavuustavoite? Strategiatyyppejä on isossa kuvassa 3. Kannattava kasvu, sekä kasvu että kannattavuus ovat tärkeitä. Maksimaalinen kasvu, kasvu on päätavoite. Ja vielä kannattavuus on ykkössijalla. Kasvulle ei aseteta suurta roolia. Hienoa tietenkin olisi aina, jos sekä voimakas kasvu että hyvä kannattavuus voisi olla tavoitteena. Mutta korkea kannattavuustavoite yleensä luo esteitä kasvun nopeudelle. Tämä keskustelu on hyvä käydä omistajien kesken ja kirkastaa se osaksi omistajien tahtotilaa. Kuinka suuria riskejä omistajat ovat valmiita ottamaan? Ilman riskiä ei ole voittoa. Lisäksi omavaraisuusaste on hyvä selvittää. Paljonko laitetaan omaa rahaa peliin ja paljonko saadaan pääomia ulkopuolelta. Viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, on omistajien yritykseen sijoittavien rahojen tuotto. Paljonko jaetaan osinkoja ja paljonko sijoitetaan takaisin yrityksen kehitykseen. Tämäkin voi monesti olla vaikea asia päättää. Joka tapauksessa on niin, että omistajat saavat ja joutuvat päättämään, miten yrityksessä toimitaan. Se myös tarkoittaa sitä, että kun tehdään päätöksiä, niin niihin myös sitoudutaan. Joskus tilanteessa, jossa on paljon omistajia erilaisten tavoitteiden kanssa, on tavallaan helpompi olla kirjaamatta omistajatahtoa. Mutta silloin yritys ei varmastikaan menesty optimaalisesti. Omistajatahto täytyy siis myös kirjata ylös. Vasta kun omistajatahto on kirjattu, se on oikeasti olemassa. Omistajatahdon kirjaaminen voi olla herkkä ja kova paikka. On tärkeää varmistua siitä, että kaikki pääsevät aidosti vaikuttamaan ja
ja kommentoimaan kirjauksia. Hyvänä lopputulemana tahto on kirjattu yhdelle sivulle. Olen nähnyt sen upean fiiliksen, mikä syntyy sitten, kun se on olemassa. Kaikki ovat yleensä kirjattuun omistajastrategiaan tyytyväisiä ja jopa helpottuneita. Myös ne, jotka ovat olleet aluksi kovin erimielisiä. Nyt kaikki tietävät sovitun yhteisen tahtotilan. Jännitteet myös häipyvät. Hallituksen on paljon helpompi toimia. Ja sen kautta myös toimitusjohtajan. Jos tätä selkeyttä ei ole, puuttuu myös pohja liiketoimintastrategialta. Toimivalla johdolla jää tässä tapauksessa kaikki valta, mutta se on ilman suuntaa. Tämä voi johtaa tilanteeseen, jossa johto etenee johonkin suuntaan ja sitten omistajat yllättäen huomaavat, että eihän tuota halunneetkaan. Miten omistajan tahtotila näkyy yrityksen operatiivisessa arjessa? Pahimmillaan se näkyy siten, että omistajat antavat keskeinen erilaisia viestejä arjessa. Tämän vuoksi omistajan roolit arjessa täytyy spesifioida. Pitääkö yrityksen työllistää kaikki omistajat? Mikä on työssäkäyvän omistajan rooli organisaatiossa? Monet omistajat ovat sekä toimitusjohtaja että hallituksen puheenjohtaja. Joskus tämä voi olla yrityksen kannalta epäedullistakin ja myös tavallaan turhaa. Yritys saa yleensä enemmän irti, kun löytyy joku tietty rooli, missä omistaja on parhaimmillaan. Voiko omistajan lähipiiri, hänen läheisensä, olla töissä yrityksessä? Sekin asia on hyvä kirjata, niin sanotusti hyvään aikaan. Kun lapset ovat pieniä, kaikki on ok, mutta kun he ovat työikäisiä, saattaa tulla ongelmia, jos sitä ei ole sovittu etukäteen. Perheenjäsen voi tuottaa töihin, vaikka oikeastaan tarvittaisiin toisenlaista osaamista. Jos lähipiiri pystyy tuomaan oman osaamisensa ja panoksensa yritykseen, on se hieno juttu. On kuitenkin aina hyvä löytää se paras ratkaisu yrityksen kannalta. Ja silloin toimitusjohtaja päättää, keitä otetaan töihin. Hallituksen rooli näkyy yrityksen arjessa erityisesti toimitusjohtajan kautta. Monesti iso osa omistajia on itse hallituksessa, ja sekin on turhaa. Hallituksen jäsenenä joutuu kantamaan erilaista vastuuta kuin omistajana, ja kaikki eivät lähtökohtaisesti ole sopivia hallituksen rooliin. Eikä kaikkien tarvitse siksi ollenkaan ollakaan hallituksessa. Hallituksen tehtävä on varmistaa, että omistajan tahtotila ja etu toteutuu. Jos omistajat eivät saa toivomaansa tulosta, voivat he aina vaihtaa hallituksen. Hallitus valitsee toimitusjohtajan, tukee ja sparraa onnistumaan ja vaihtaa hänet, jos siihen on tarve. Selkeä valtarakenne on tärkeää. Tässä Lainema ja Haapasen pohjalta tehdyssä kuvassa esitän omistajien vallan suhdetta hallituksen valtaan. Kuvan oikeassa yläkulmassa tilanne on paras. Kun omistajat antavat hallitukselleen sille kuuluvan täyden vallan, yrityksestä ja toiminnasta saadaan eniten irti. Hallitus johtaa toimitusjohtajaa. Omistajien kannalta huonommassa tilanteessa ollaan vasemmassa alareunassa, punaisella alueella, jolloin toimitusjohtajalla on kaikki valta. Pahimmillaan valta on ilman suuntaa ja niin ei pidä olla. Jos hallitukselle ei anneta sille kuuluvaa valtaa, silloin valta jää toimitusjohtajalle. Jos omistaja pitää itsellään vallan, silloin hallitus on turhaa. Ja toimitusjohtajakaan ei pysty johtamaan yritystä hänelle kuuluvalla osakeyhtiölain määräämällä vallalla. Kun omistajatahto luetaan hallituksessa, hallitus valvoo, että omistajatahto tulee todeksi. Hallitus on siis paras instanssi, joka pitää omistajan oikeuksista kiinni. On myös toimitusjohtajan etu, että omistajatahto on kirjattu. Toimitusjohtajalta odotetaan onnistumista. Toimitusjohtaja onnistuu parhaiten silloin, kun omistajatahto on selkeä. Ja kun liiketoimintastrategia rakennetaan sitten sen varaan. Silloin omistajat voivat luottaa siihen, että toimitusjohtaja tekee joka päivä omistajatahdon mukaisia asioita. Kiitos tämän osion katselusta. Nyt pari kysymystä. Onko yrityksen omistajatahto selkeä? Onko se kirjattu siten, että hallitus voi varmistaa omistajatahdon toteutumisen liiketoimintastrategiassa. Näiden joskus vähän hankalienkin asioiden kanssa työskentelemme paljon. Autamme mielellämme sinuakin näissä asioissa. Hei hei!